punainen nuoma. Eikä sille maa mitään. Tuommoinen mukin tekeminen alkaa. Niin siitä, että pitää olla oikeanlaiset vehkeet. Minä tilasin ihan tavallisen tommosen pöytätulostimen, jolla voipi tulostaa ihan perustulosteita paperia. Tai minä vaihoin siihen vaan sellaiset erikoismusteet. Eli en laittanutkaan niitä standardimusteita, mitkä tulivat siinä sen paketin mukana, vaan lykkäsin sinne semmoiset sublimaatiomusteet. Eli sublimaatiomuste on sellaista mustetta, joka sitten lämmön avulla painetaan tuommoisella prässillä. Mikä tuolla takana nyt näkyy tuo Vevorin tuommoinen huippuhieno rimpula. Niin siinä pystyy ajastimen säätämään ja sitten se puristetaan se sublimaatiomusteella tulostettu paperi sitä pintaa vasten, mikä halutaan siihen pintaan laitettava. Ja tässä tapauksessa, kun meillä on kyseessä tuommoinen muki, niin se täytyy olla se pinta käsitelty minä en ole ihan varma mikä aine siinä on pinnassa. Se poltetaan siihen uunissa pintaan ja sitten sen jälkeen niin voidaan tuo muste myös siirtää siihen pintaan. Ja siinä tulostusvaiheessa saattaa tulla vähän semmoinen olo, että meni ihan mönkään tämä, kun se kuva näyttää semmoiselta hailakalta näyttää se kuva, niin tulee semmoinen olo, että tämä nyt ei onnistunut laisinkaan. Se muste vasta sitten lämmön avulla, se muuttuu siihen oikeaan sävyynsä, mikä siinä kuuluu olla. Ja siellä se nyt, tuossakin vielä minuutti suurin piirtein on jäljellä, niin sitten kun se on tullut ulos sieltä koneesta, jätetään jäähtymään, kun se on jäähtynyt siihen niin sanottuun ambientti-lämpötilaan, eli mikä siinä ympäröivässä tilassa on lämpötila, niin sen paperin voi pistää poistaa sitä pinnasta ja sitten se olisi pitänyt siirtyä se kuva siihen posliiniin ikään kuin sublimaation keinoin. Eli se kaasuuntuu se muste siinä ja sitten se sulautuu sitten siihen haluttavan materiaalin pintaan. Tuo ajasti juokso. En tiedä miten tuo nyt onnistuu. Tai varmaan antaa olla vähän pitempää, kun me hätäisesti painoin tuota nappulaa, niin se ei ihan päässyt tuohon tavoitelämpötilaansa nyt tuossa. Eli kun tuo muki lyödään tuohon prässiin, niin siinä kestää hetki, että se lämpiää. Eli se imassa sitä heti asteita pois, niin laitetaan uudestaan tuosta. No, se on se oikea aikaisesti siinä, niin se on valmis. Eli se imassa heti lämpöä itseensä tuo muki tuossa, niin se sitten ei ole se tavoitelämpötila siinä saavutettu suoraan, minkä se vaatii se sublimaatio siihen, että se siirtyy se muste siihen materiaaliin. Tämä sininen teippi, mitä tuossa ähertelin laittaa, niin tämä on semmoista lämmön kestävää teippiä. Eli tämä ei sula tuossa 200 asteen lämpötilassa, minkä tämä sublimaatio vaatii. Eli se pitää vain sen kuvan siinä paikallaan. Ja että se kuva on silloin tarkka, kun se paperi, josta se muste siirtyy siihen pintaan, pysyy myös paikallaan. Eli jos minä en laittaisi tuota teippiä, se pääsisi heilumaan siinä prosessin aikana, niin sitten tulee semmoinen epätarkka. Näkyy viivat usein kertaa, kun se on liikahtanut se paperi siinä mukin pinnassa. Niin silloinkaan sitä ei tule hyvä. Tällä keinoin tuolla teipillä se asetetaan paikalleen, niin silloin tulee vallan loistava. No niin, sitten siinä on semmoinen vartin verran ehkä vierähtänyt, niin tämä alkaa olla tämä muki semmoinen, että se voi käsin kosketella, että se ei ole enää kuuma. Niin siinä vaiheessa voi ottaa tämä tästä irti. Mitenkä siinä yhdellä kädellä tämä nyt tien
Perhana. No tuossa saisi rapsutettu vähän sieltä läks teippi irti siitä, niin otetaan tuo alempi teippi, se samaa syssy, niin sieltä läksi irti se, niin sitten otettu tästä irti ja sieltä paljastuu logo, mikä siihen on laitettu, ja tuommoinen jääpi vaan tuonne paperiin sitten. Se tulee ihan siedettävät no minusta nuo sävyt, että ne vastaavat sitä mikä haettiinkin niin aika hyvin, että semmoiset asetukset on nyt saanut haettu tuohon tulostimeen ja prässiin, että tulee ihan sanoisin, että jopa hyvä. Ei pelkästään ihan kelvollinen, vaan jopa hyvä. Tämä laatu aina sitten mikä tähän tulee, niin sehän toki aina on kiinni sitten siitä, että minkä laatuinen on alkuperäinenkin kuva, mistä sitä lähdetään tekemään. Ja jos on joku ihan mössönen bittikartta, niin siitä tulee mössönen myös sitä kuvasta, mikä siihen laitetaan. Että tuo on vielä vähän turhan lämmin, en lähde ehkä vielä sitä. Ja tuo oli vielä liian lämmin, että antaa tuon vielä, tai näiden kahden vielä kuivaa. Ei kuivaa, mitä me höpöitä. Eihän ne kuivaa tarvitse kun jäähty. Se voi ottaa irti siitä. Liian aikaisin kun ottaa, niin se jääpi se sublimaatio periaatteessa kesken siinä, niin se ei ihan täysin hyvin ole sitten se kuva tarttunut tuohon pintaan. Sellaiset tuli tällä kertaa. Tuommoinen ja tai joka tapauksessa yksinkertaisuudessaan tuossa nyt on ehkä jollain tappaa, miten tuo tapahtuu. Toki jotain varmasti on jäänyt mainihtamatta, mutta niinpä sitä aina. Jos jollakin tulee jotain mieleen, niin jotain kysyttävää tuosta vielä, niin kysykää ihmeessä. Kyllä me kerron.